tapasin sen pienemmän myöhemmin. Mentiin melkein naimisiin. Miksi ne menneet? Nätti likka. Hiljainen tosin. Hukkasin puhelinnumeron. Se kieltämättä vähän haittaa. Saat kelvata, vaikka näytetkin heiveröseltä. En tiedä edes nimeäsi. Kerron ensi kerralla. Mais la vie c'est par eux, ceux qui s'aiment tout doucement sans faire de Koira. Bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants. Les